Mä tarjosin ehdottomasti kotimaista kestävästi pyydettyä kalaa. Ja nyt meillä tässä on tarjolla silakkaa, ja jos me verrataan eri kotimaisten kalalajien ilmastojalanjälkeä, niin silakalla se on kaikkein pienin. Perataan ne, sen jälkeen pyöritellään ruisjauhoissa, laitetaan pikkasen suolaa, sen jälkeen paistetaan pannulla öljyssä ja nokarevoita voi laittaa mukaan. Hyvästä kotimaisesta perunasta voi tehdä sitten perunamuusin. Kotimaisia kasviksia, esimerkiksi lanttua tai porkkanaa, voi sitten höyryttää kattilassa. Ja lopuksi vaan lautaselle ja sitruunamehua pikkusen silakoiden kanssa, ja siinä on meidän vertaansa vailla oleva kotimainen ilmastoateria.